No niin, Dropallas on nyt tilattu ja seuraavaksi meillä olisi vaiheessa oikeastaan tämä kohdentaminen, eli mihin se tulee. Se tulee tähän meidän pihan ulkoreunaan ja nyt tarvii sitten mitata sille paikka. Ja sen jälkeen kun paikka on mitattu, kaivetaan maata tuosta vähän ylös ja sitten tehdään sille betonilaatta, jotta se sitten varmasti pysyy paikoillaan siinä eikä pääse uppoon tuonne maahan. Etenkin pysyy suorassa. Eli lähdetään seuraavaksi katsomaan sitten oikea kokoinen maa-alue tuosta, johon sitten kaivetaan pieni kuoppa. Me ollaan purettu droppi. Tuolla se on. Ehjänä perille. Tää on ihan julmetun kokoinen paketti. Me ollaan niin tyytyväisiä, että otettiin tää valkoinen, kun kauan mietittiin, että otetaanko harmaa vai tää. Mutta tää oli kyllä oikea valinta. Se on ihan mieletön. Pisaronmallinen. Nyt sitten pitäis vaan valaa sille vielä pohja. Siihen se sitten tulee. Me ollaan haettu jo betonimylly valmiiksi, että saadaan alkaa valaa, mutta kun ei tiedä, että tuleeko täällä vettä vai ei tule, ei olla uskallettu vielä aloittaa. Ja täällä näkyy myös terassi. Ollaan aloitettu. Tähän tulee 65 neliöterassi, että tässä on niinku pikkuinen homma kyllä tämänkin. Tänään ollaan tehty tänne terassin pohjia. Vaikka täällä vielä onkin nämä tellingit, niin se ei ole meitä haitannut. Me ollaan vedetty tänne nyt tää pitkä soiro tähän näin, mikä tukee terassia täällä päässä. Ja sehän on tikkusuora, niin kuin me oltiin se suunniteltu. Saatu vihdoin toi droppi upotettua tänne maahan ja terassikin alkaa olemaan aika hyvin rakennettu sen ympärille. Ja seuraavaksi alkaa sitten dropin seinien vuoraaminen, eli vuorataan vielä toi dropin kyljen näkyvä osuus tällä samalla puulla, millä toi terassi on tehty, niin saadaan se hienosti upotettua tuohon omaan maisemaansa, missä se seisoo tuolla. Saatu meidän terassiprojekti päätökseen ja droppi on tässä nyt asennettuna ja ollut käytössäkin jo useamman kerran ja kaikki toimii aivan loistavasti. Muutenkin palvelu on alusta asti ollut todella hyvää. Jos on ollut kysymyksiä, aina on vastattu. Asennus tuli silloin kun pitikin tulla ja kaikki on mennyt muutenkin aivan älyttömän hienosti. Todella, todella hyvää palvelua ja voidaan ihan tosi lämpimästi suositella kaikille. Et sen lisäksi, että se on hieno, niin siellä toimii
toimii kaikki palvelusta lähtien todella hyvin. Eikä tässä vielä kaikki. Vaikka me saatiin tämä projekti nyt valmiiksi, niin ei meiltä ideat tähän lopu. Ja jatkossakin kannattaa seurata meidän touhuja meidän YouTuben puolella, niin ottakaa seurantaa meidän kanavaa.